Mä en usko, että toi toimii. Mitä hitto se mummo teki tän? Mummo! Tervetuloa Derian pizzakepoppilaan! Täällä turkkilaisen tapaan tänään paistumassa hyvin, hyvin kämänen ja pieni lettu. Laitan sen takia tuohon foliota. Koska on folio... Hattu täti! No ei. Tultiin Mäkkiin hakemaan vähän meille grillisakkaa. Moikka! Mä oon täällä pitkässä aikaa tänään Derian kanssa ja tänään kuvataan ainakin mun mielestä tosi siisti video, nimittäin seuraavan vuorokauden me grillataan kaikki mitä me syödään. Kuulostaa ihan sika hyvältä. Ja mä haastan hei teidätkin kaikki, tässä on mun mielestä tosi kiva tämmönen kesäaktiviteetti, jos ootte mökillä tai muuten vaan omistatte grillin, niin kokeilkaa sitä, että grillatkaa kaikki ruuat, mitä haluatte syödä, koska mä ajattelin ainakin kokeilla tämän videon avulla tosi paljon uusia reseptejä ja mä oon googlitellutkin vähän, mitä kaikkea erikoisista voi grillata, niin mä en nyt tiedä, tuleeko tästä ihan farssi vai tuleeko tästä semmonen wow. Niin. Mutta katsotaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Keksitään kaikkea ihan superkivaa tälle videolle. Ja kommentoikaa tuonne alas, että mikä on sun lempiherkku, mitä sä tykkäät grillata. Mut lähdetään grillaamaan. Onko se valmis? Nyt kun me muutettiin tänne kamppiin, niin täällä on niin pieni parveke, että me ostettiin tämmönen kannettava grilli, että tän voi ottaa vaikka pöydälle sitten, kun tulee sisälle. Terve vaan täältä Patricia Kasaus Oystä. Mä oon katsellut näitä palikoita nytten varmaan tunnin, sovitellut niitä keskenään. Mä siis oikeasti luulin, että tää grillipaketti oli semmonen, että mä vedän sen paketista ulos ja pistän tulille ja pizzat päälle. Mutta ei se nyt ihan niin mennyt. Tässä on siis ihan sikana osia ja ruuvattavaa ja laitettavaa, että mä tain osoittaa kyllä Jessen apua. Katsotaan, päästäänkö me kuvaamaan koko videota tänään. Pitäis päästä kuvaamaan videoa ja grillaamaan. Täällä maha kurnii jo. Kurni maha. No kyllä. No jestas. Siis onks toi se meidän grilli? Oh. Eihän se ole kasassa vielä. Jesse tuossa kokoo grilliä vielä, joten mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki tulla esittelemään teille muutama mun uutuustuote Idol of Swedeniltä. Ja nämä seuraavat klipit on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä heidän kanssa. Laitan ihan alkuun tuohon alekoodin, saatte sillä 15% alennusta koko verkkokaupasta, kannattaa ihmeessä hyödyntää se. Mä valitsin heiltä ihan alkuun muutamia kuoria. Mullahan on itellä tää puhelin Samsung Flippi ja mä käytän tätä niin kuin arjessa, mut sit mulla on työpuhelimena Samsung Galaxy S Plussa, jota mä käytän näissä somehommissa ja näihin mulla uupuu kuoret kokonaan, joten mä otin niihin muutamia tosi kivoja. Ihan ensimmäisenä mä otin tämmöset valkoiset kultaiset marmorikuoret. Nää on mun mielestä ihan super tyylikkäät. Näitä löytyy useassa eri välissä heiltä. Ja sit mä otin tämmöset basic mustat. Mun mielestä nää on tosi ajattomat ja sopii asuun kun asuun. Ja sitten veiket kuoret. Ja sitten yhdet mun lempparit oli nää vaaleanpunaiset. Ja täällä on, mä voisin näyttää, mä laitan kännykän. Eli kännykkä menee niinku magneetilla tänne sisälle. Ja tää suojaa samalla näyttöä naarmuutumiselta. Sitten täällä takana on korteille pari paikkaa, joten tää on mun mielestä tosi kätevä. Ja tän voi ottaa mukaan ihan tällaisenaan, ettei tarvii muun muassa vaikka laukkua mukaan. Heille on saapunut myös uusi SS20 Collection. Ja mä valitsin siihen liittyen heiltä superkivan tämmösen vyölaukun mustana. Tässä on tämmönen paksumpi niin kuin hihna, jota menee vyötärölle kiinni, niin tää on yksi mun lempituote heidän nettisivuilta, tosi kiva. Sitten mä otin myös näihin kuoriin, kun mä otin nämä, niin mä valitsin myös samaa kuosia tämmösen latausalustan. Sitten mä valitsin myös kännykkään tämmösen, mikä tää nyt on, finger. Mä en osaa sanoa sitä suomeksi, enkä se englanniksi. Mut joka tapauksessa tämmönen, mihin saa sormen ja sit se pysyy kännykässä. Joka tapauksessa kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Niin tällaisia heillä myös löytyy. Mun mielestä tää on tosi tyylikäs tämmönen vähän niinkun rosekultainen. Tosi siisti. Lisäksi mä valitsin heiltä tämmösen juomapullon ja tää on yksi mun lempparituotteista. Nimittäin muovin vähentämistä kannattaa aina yrittää tukea. Mä odottelen tässä nyt vielä hetken. Mulla on ihan hirveän kuuma. Huomaatte varmaan, että mä oon ihan soijanen tässä näin. Soijaa pukkaa. Mutta heti kun Jesse saa grillin valmiiksi, aletaan grillaamaan. No niin, me lähdetään nyt hakemaan grilliherkut. No niin, tässä on nyt vähän meidän amppalatarvikkeita ja sitten tehtiin lounastarvikkeita. Meillä on muun muassa pizza. Kokeillaan sitä tehdä ja sitten
mikä mua jännittää näissä, niin on nämä kananmunat. Tervetuloa kokkikeittiöön Patriciaan. Mä en siis yhtään tiedä, mitä tää nainen on täällä niinku kehittänyt meille aamupalaksi. Mun mielestä tää näyttää tosi oudolta, mutta voi olla hyvääkin. Kyllä, se on vielä maustetaan. Laitetaan vähän juustoraastetta tänne sekaan, pippuria ja suolaa sekoitetaan, niin tästä tulee tämmönen vähän niinku munakas, joka kokkaantuu grillissä. Okei, ihan sikaa hyvä idea. Mistä sä keksit ton? Ihan itse omasta päästä. Siirretään puheen. Sitten tässä on yksi tämmönen toinen juttu, mitä mä ajattelin kokeilla. Eli mä teen reihän tähän ja tähän. Ja sit mä laitan grilliin niinku näitä kananmunia tohon 3. Joo. Ja katsotaan. Okei, katsotaan. Siis mä en niinku tiedä, että pitäisikö se sitten niinku täältä tehdä vaan. Nyt kyllä näyttää aika hurjalta. Älkää kokeilko kotona. Tuli vähän iso reikä. Mennään seuraavaan munaan. Miten hitto se teki sen? Mä en usko, että toi toimii. Miten hitto se mummo teki tän? Mummo? No se oli mummo. No niin, uskoisin laittaa vielä toisenkin munan tähän näin. Ei hittoa se teette. Mä grillataan mukana munaa aamupalaksi aluksi. Ei kiitos. Hei! Oota vaan kuule, kun me syödään tässä. Ei oo taas annettukaan sulle. Niin. Ulos täältä asunnas noin! Tässä on tää meidän grillauspiste ja meidän maisemat. Täällä on joku 30 astetta varmaan lämmitellyt, ennen ihan 27. Kyllä tuossa parvekkeella on varmasti 30 astetta, ihan kuin sauna. Nam nam. Nää meidän paprika. Kananmunat alkaa pikkuhiljaa kanssa olemaan valmiita. Me ollaan kaikki muut tästä grillistä jo poistettu. Ne alkaa näyttää kyllä tosi hyvältä. Mitä mieltä oot? No juu. No juupa juu. Ja tää tuoksuu tosi hyvältä. Elikkä tommonen. Ainoa mitkä mua tällä hetkellä epäilyttää, niin on ne meidän munat. Jep. Mä en oo ihan varmaan haluksi sitä munaa syödä. Siis pitää testata kaikkea elämässä. Siis tää on ihan samanlainen kuin tehty tuolla, tiedätkö, kattilassa. Siis tää kananmuna on ihan, siis tästä tuli ihan hitti. Tottakaa nyt. Hmm. En ois uskonut. Nam. Ja tää paprika juttu on ihan sika hyvä. Oikeesti niin kuuma, että on pakko saada jätskiä. Mä laitan sen takia tohon tota foliota. Koska on folio, hattu tätih noin. Mut siis sen takia, ettei toi jäätelövalut tonne ritilälle ja sitten alas sauhuttaa koko tää asuinpiha. Siis näitähän on tosi hyvä tota, niin vähän grillata puolet toiselle. Nää on ihan tulikuumia tästä, mutta jäätelö on vielä. Ja kyllä sekin alkaa nyt vähän sulaa. Yllättävän rapeeksi tää meni. Tää en tiedä kuuluuksella, mun mielestä ei ole aina ennen ollut. No, tätä mä oon odottanut kaikista eniten ehkä tän aamun aikana enemmän kuin tota aamupalaa. Nimittäin seuraavaksi me grillataan banaaneja ja laitetaan sinne sisään jäätelöä sekä suklaata. Nam, vitsi näyttää hyvältä. Oho, meni sen napit alle. Mitäs hemmettä mä valoin mun? Noin vaan kuule ja... Pitääks niitä käärii? Ei. En mä tiedä. Eiks uuniperunatkin käärii tässä silleen folioon? Niin, mut nyt me ei syödä mitään uuniperunaa, vaan syödä banaania. Okei, nää banaanit ehkä ei näytä hyvältä, mut nää on oikeesti varmaan ihan sika hyviä. Näitten pitää olla mustia. Haluatko maistaa ensimmäisenä ja antaa? Veikka, että on tosi kuumaa. Ehkä odotetaan vielä hetken. Ei, kun suuhun vaan. Mikäs karahka täällä takana? Patrician puutarhakasvit. Patricia on ikään viher peukalo. Yksi tykkäys on yksi vesi tälle kasville. Siis mun mielestä tää on oikeesti kyllä 5/5. Tää on ihan älyttömän hyvä. Derjalla on se, että se ei tykkää friteeratusta banaanista. Mut mun mielestä on ihan tosi hyvä. Kannattaa testata. Kipis. Oho, kiitos. Oma kattone paahtuu. On siis kyllä ihan sikakuuma. No siellä grilli. Sitä mä sanoin, että pitäisikö testata laittaa tohon tuolin päälle toi pizza, niin se paistuisi varmaan siinäkin. Seuraava video, grillataan kaikki aurinkossa. Mitä hemmettiä, muija täällä ottaa lepiä ja jättää toiset grillaamaan. Tervetuloa Derjan pizzakepoppilaan. Täällä turkkilaisen tapaan tänään paistumassa. Hyvin kämänen ja pieni lettu. Noin. Vittu, täällä on oikeesti kuuma. Mä en tiedä, miten mä saan tätä syödä. Täällä on kuuma, mutta sulle maistuu kuuma pizza. Ihan sika hyvä. Kasvot on ihan soijassa, kuten huomaa. Me lähdetään seuraavaksi ulos. Koitetaan jostain metsästää kertakäyttögrilli, jos tulee mielihaluja. Sanotaanko mielihaluja? Joo, mielihaluja.
Mut mä mietin, että voitais oikeesti tehdä semmonen perinteinen piknikki ja voitais yrittää grillata makkaraa. Tässä on mun menopeli. Muilla tubettajilla on hienot autot, mutta mulla on potkulaat. Joo, nähdään. Mä tuun autolla perässä. Tuu sit sinne Eiron rantaan. Jollakin on tullut niin kiire Musti ja Mirri, että on tullut ihan potkulaudalla tänne asti. Hei, miksei meta juttu? Shout out Musti ja Mirri. Tää on jo viides kauppa, missä me ollaan käyty kysymässä. Toi myyjä sanoi, että ne on varmaan loppunut, mutta... Etitään siis kertakäyttögrilliä. Mut ei oo vaan sitä grilliä. No grillataanko sytkärillä? Jos laitetaan pieni tuli siihen, niin ehkä raitetaan pari makkaraa. Yksi vaahtokarkki kerrallaan. Joo. Täälläkään ei ollut grillejä. Käydään vielä Tokmannilla ja sit me luovutetaan, niin mä otan oikeesti sen sytkärin käyttöön. Tyn, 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 tyn. Täällä pitäis olla. Täällä on täällä eri merkkejäkin. Tultiin Mäkkiin hakemaan vähän meille grillisakkaa. Mitä saatit? Just hamppari. Ota mullekin. Ollaan saavuttu tänne meidän grillipaikkaa. Täällä on vielä tosi kiva ilma. Onks kello jo 9? Puoli yhdeksän. Joo. Tosi kiva ilma vielä. Meillä on grillisafkana tällä kertaa yllätys yllätys taas makeeta. Meidän piti ostaa myös mansikoita, mutta mansikat oli 3 kaupasta loppu. Niin loppu myös mun mielenkiinto etsiä niitä. Sieltä niin lähtee. Kato, eikö se sammuu aina? Ei, se sytty. Ajaa. Nerja sanoi mulle äsken, että hänellä menee ainakin 10 tikkua, että syttyy toi grilli. Mutta siis nää on tosi helposti syttyviä. Et sä tarvii sinne edes mitään enempää. Oi vittu, näit sä? Story time. Meinattiin kuolla. Noin. Otetaan ihan ensimmäisenä nää meidän sehän meni. Nämä meidän vaahtokarkit tänne, niitä ei tarvii paljon, noin vaan. Uita tuoksu ihan hattaralta, noin. Sen kyllä pitäisi olla enemmän hiiltä, mutta... Nam, siinä on sulle. Kiitos. Niin pitäisi olla vähän enemmän. Eiks tuoksu ihan hattaralta, kippis? Hei! Hiljaa, täällä menee mainosmassit! Noin. Sitten tulee viimeisempänä, mutta ei todellakaan vähäisempänä, meidän Mäkin eurojuustot. Kommentoikaa, ootteko te Team Mäkki vai ootteko te Team Hese? Mä oon Team Hese. Tai Team BK. Mä oon Team Hese, joten mä en edes tiedä, miksi mä ostin nää. Se oli tossa meidän ohikulkumatkalla. Näitä ei pidä grillata paljon. Ne alkaa olla kohta valmiita. Mikä on MP? Tästä tuli heti tällainen niinku, ravintolatason burgeri, kun tää oli vähän tuolla grillissä. Tässä tuli tämmönen napakka tästä. Napakka ja rapea. Joo, ja sellainen ihana grillin maku. Ei yhtään semmonen vedessä uitettu lätty. Hmm. Niin kuin usein on, varsinkin kun sä viet aamuyöllä ne kotiin pienessä hiprakassa ja sit sulla on kaatunut myös limut joukkoon. Ei vaisinkaan, tämä oli läppä. No joo! Mä luulen, että me aletaan lopettelemaan tämän videon kuvaaminen. Meillä on piti ihan katsoa, että näkyykö tästä enää, kun nää... Lotit hiljaa noin! Niin, että kello on tällä hetkellä 10, aurinko alkaa laskeutumaan ja mä luulen, että me ei tänään enää syödä yhtään mitään. Mulla on vatsa niin täynnä, vaan niin ähkö ruokaa. Joo, siis toi vikahamppari oli kyllä ihan tarpeeksi. Joo, ja toi makeahimo, niin kuin toi vaahtokarkki, niin se on niin ökymakeeta. Mutta hei, kommentoi tohon alas, että mikä näistä ruuista oli sun kaikista lemppari. Ja tosissaan, jos teillä on heittää meille noita grillivinkkejä, niin heittäkää kommenttiboksiin, täyttäkää se. Kyllä, ja hei, kannattaa ehdottomasti kokeilla tuota paprika munakas juttu. Se oli ehkä sellainen tämän päivän lemppari ja sitten samalla sellainen yllättäjä. Joo, kyllä. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Likeputous! Heti! No ei.